Morjesta taas teille kaikille ja tänään täällä Jerkku ja Minä. joo. Kyllä tosiaan me pelataan täällä Portal 2. Oh yeah. Tästä lähtee. Mulla on vedetty alkujuttu tässä jo, koska ei kukaan jaksa sitä alkujuttua katsoa. Elikkä tästä lähtee, elikkä tää on Tiimi Enkää 1. Sori kun kaikuu toi ääni vähän. Oh no, niin totta se pitäisi laittaa pois. Minusta tuntuu asetukset, ääni ja kaiuttimien voi vitsi. Pitäisikö pistää sitä vaan se motti, että pistää Skype pois ja sit? No mä tiedän, kuuluuko sitä ääni hyvin tässä videossa. Ota asetukset, grafiikka, näppäimistö, hiiri, ääni, pulma-äänet, tekstitykset, puheen kieli, suomi, ota puhe käyttöön, avoin mikrofoni, puhenäppäin, ei käytössä. Me asetukset sieltä ääniä, ota puhenäppäin käyttöön, ota avoin, eikö siis tämä puhenäppäin, ja sit laitat vaikka siihen X, ja laitan ainakin X. Puhenäyte. Noin. Ei käytössä. Käytöolemuksia. No sä voit laittaa senkin. Mä en ole ihan varma, että kuuluuko sun ääni tässä videossa. Mutta mä voin... mitä jos mä editoin tän, että mä pistän nää yhteen? Me katsotaan se äkkiä, joko? Joo. Nähdään kohta. Juu. Kato. No niin, me Kato mua. jatketaan. Kato mua. Kato mua. Kato nyt. Miten? Yjimet Ota mallia. Otta mallia. Luukuta. Mitä? Oi. Ai, mitä? Ei, mä oon omissa. Kiitos, pelastit. Ei, mä oon omissa. Ota. Pääsin siitä. No, mennään nyt. Painat nappulaa, mikä tuolla on. Mä käyn sekin nappulaa. Mä ajattelin kyllä ihan muuta nappulaa, mutta... Mitä siellä on? Ammusin... Hei, sun pitää ampua tänne teleporttia ja sit sinne teleporttiin. Tohon... Ai, siinä on okei, hyvä. Tuolla oli joku hauska nappula, mä menen takas muuten, eikö? Mitä? Tää on hauska nappula. Ovi avautuu. Hei, nyt sun pitää mennä eteenpäin. Oho. Ootkin. Noniin. Sinne jo. Ammu tonne teleportti. Tänne. Niin, ei sitä... Väärä teleportti. Se oli just se keltainen. Miten sä otat sen punaisen tänne? Nyt sun pitää mennä takaisin sinne. Tässä pystyy jotenkin poistamaankin ne. No ei siitä tuu mitään hyötyä. Sinne ja sit ammut tänne sen teleportin. Ei, kun se oli nyt... Sun pitää ampua toi punainen nyt sit tuonne. Noniin, mene. Ammut nyt sen punaisen sit tohon. Punainen. Hyvä. Tää on vähän monimutkaista. Mä oon pelannut nyt Playgal vissiin läpi. Ei mä ihan läpi vissi oo. Tää on mun lempparityyppi. Erinomaista, vaikka tietenkin suurimmat avaukset tai en tiedä. En nähnyt että tekstiä, kun oli niin valkoista. Tämä on erittäin mielenkiintoinen peli, täytyy sanoa. Pystyyhänkö tää jotenkin tallentaa, että jos mä niinku... Kyllä, joo, tää tallentaa. Niin sit me voidaan jatkaa vaikka huomenna, jos me halutaan. Joo. Mä en tiedä miten meidän pitää tehdä, mutta tuskin ketään kiinnostaa. Ainakin tonne ampuu teleportti, että olikohan sun ikkuna ja sit... Jaha, tossa joku aika. Okei, no niin, siihen menet tonne. Toivottavasti ei lopu tilaa kesken. Äkkiä nyt. Mä menin iteni jo. Jos loppuu tila kesken, niin mä kai jatkan sitten. Mitäs mä sen pääsin? Onko siellä teleporttialusta tai mitä? On. Okei, no... Mun pitäis tulla sinne takaisin. Joo, mä avaan ton portin, noniin.
Ja sit ammu tänne. Pystyt ampuu tohon. Pystyn. Eikö, sä tohon. No, miksi se... Sun pitää näköjään poistaa se. Noni, nyt. Noniin, sitten me takas, no ihan sama. Ja menit. No siinä se mun liila. Miksi sä noin teit? Nyt nämä portaalit pois. Vitsi sä oot. Ei. Sä oot niin saatanan hyvä. No niin, nyt suksit tuonne reikään. Reikään. Muista teleportti. Eikö tuonne? Otas kun sä tohon, mutta tosi liila. Noniin. Ja nyt. Noniin, nyt meni hyvin. Ja sit kato, vilkutetaan kameralle. Mä oon tommetti. Hei. Sä vilkutat ihan väärää suuntaan tiestä. Minne sä oikein vilkutat? Katos tää. Moi. Aha. Anna läppy. $5. Noni, tuuppas. Mitäs? Ai se oli siellä, kun me olin lähestynyt toiseen suuntaan. Leikitään täällä. Otetaan. Ei tuu vielä näitä laasereita. Okei, elikkä mikäs on, tuossa on oviaukko, tuohon pitäisi saada pallo. Tuolta tulee pallo tai mössö, minusta tuntuu, että se tulee mössö. Elikkä idea on noin. Ja sitten täällä on tuollainen noin. Ja sitten se, hei, älä nyt tee. Sitten se ammu tohon teleportti. Siihen. Ja sitten ammu tonne teleportti. Mun tietääkseni meidän niinku pitää kato, meidän pitää painaa tätä. Tässä, kato, älä nyt. Okei. Eiku, no niin, älä nyt paina sitä vielä. Eli miksi on N-yhteen nyt, painetaan tätä nappulaa, juosta äkkiä tonne teleporttiin, mikä meidän takana on. Painetaan sitä seuraavaa nappulaa, tuolta tippuu pallo, ja me saadaan se pallo, tai just. Joo. No niin, N-yhteen nyt, paina. Äkkiä. No niin, miehin ainakin. Ja pallo tuli, haluatko pistää pallon? Joo, mä haluun. No. Pallo mulle! Mitä? Se oli sun sisällä. Nyt se katos. Oikein, älä nyt! No miksi se menee? Nyt se katos taas. No ei. Sinne. En pistä. Pistä. Jumala. No. Missä menee? Tässä menee varmaan puoli tuntia pistettä, ei menykään. Sun lippu heiluu hienosti. Niin, sen kuuluukin. Se on niin kaunis. Jee. FPS näyttää ainakin Frapsille, että on 60. Eli aika hyvät. Mulla on FPS, otas, mistä ne näkee? Ei, mä otin vahingossa screenshotin mun. Mistä otettiin screenshot? Tiimihenkeä vieläkin. Noniin, kato. Tuu tänne. Kato, sun pitää nähdä yksi juttu. Sun pitää nähdä yksi juttu, tuut kattoo. Niin missä sä on? Oi! No, älä liiku. Älä nyt saake. Älä! Jumaliste. Älä liiku. Älä liiku, nyt hoituu helpommin. Älä huoli, mä oon luotettava kirurgi. Oi joo. No joo. Kato, tohon pitää tehdä tolleen, tohon tolleen. Ja sit ammut tohon portaalin. Suurin piirtein ja sitten ammut siihen, hyvä. Mut se menee vinoille, kun mun pitäis häätää. Älä muuta mitään, älä koske mihinkään. Noniin. Sanoko se osuu? Mun pitää vaan tähdätä tästä. Se pitää ampua, se viimeinen pitää ampua vähän vinoa, tiiätsä. Noin, hyvä sit. Menekaa. Pääsin vilkuttamaan ensin kameralle. Ja sitä mun ei tässä ollutkaan uutta liikkeelle. Eihän mä sen äsken nähnyt uuden liikkeen. Noin.
you're thinking with stupidity. Mulla No on niin, robot. elikkä... Siinä oikein. Elikkä mitäs tää meni? Tästä nappulasta noin meni. Älä nyt. Avut. Kato robottei. Moi. Haetaan. Kuuluuko teillä... Missä mä saadaan sellainen jännä pallo? Tuosta. Elikkä idea on, että... Pystynkö mä ampuu... Kyllä. Muistin oikein. Noin. Varo. Eikö näin? No mitäs tee? Siis pitää säätää lasereita, et se osuu tohon. Se osuu noihin hirviöihin varmaan. Tai mitkä on Aha, äsken tuli jonkunlainen internet-yhteysvaikeutus. Onko se mitä olisi tuossa? Ai. Mitäs tee? Mä olin rohkea ja menin tosta. Miten mä saan toi laserit laitoa? Mitäs me nyt tässä tehdään? No, sama vois kysyä sulta. Mitäs nyt tapahtuu? Noin menee alas. Mitäs sitten? No, jos mä ammun sen laserin niinku tohon. Noin. Se laseri tulee tuolta. Eikö, hei! Kato, jos se osuu, pystyy mennä... Hei, tuu tänne nopeasti. Hei, ammu tohon joku. Hei, eikö... Hei, Tohon sun pitää ampua nyt jo toi punainen tuohon. eikö se osaa lasin läpi? Sun pitää ampua tohon punainen, noniin. Sitten meidän pitää ohjaa se tosta. Ei kun kato, Vaketsu. Ei, se on nyt oikein. Ei kun Ei se tähtää ole. noita. Ai tähtää noita. No en minä halua niitä tappaa, mä haluan ainakin yhden jäävän. Kato, toi jää, eiks niin? Kato, mä räjäytän vaan toisen. No voi paskaa. Noniin. Jumalauta. Varovasti. Hei, hemmetti. Hyppypomppupeli. Noin, katsos tätä. Tää on vaikuttava peli. Come on. Ai. Osuu. En mä tiedä. Jos se menee tuolla... Vitsi, hyvä. Mä en muista miten tää tehdään. Ammuta tuonne. Saakeli. Noin. Sit sä ammut tohon. Jonkun punaisen. Noniin, ja kato mä oon viisas. Et oo. Kyllä vähän viisampi onko se. Niin vähän. Space hyppää. Mene pois. Ha. Älä jaksa ylimääräisiä ääniä, ei kukaan tykkää niistä. Ei niin. Älkää lähettäkö mitään viestejä nyt Steamiin. Kiitos. Ehkä vois pikkuhiljaa tämän episodin lopettaa. Tätä tulee ehkä huomenneksi, niin Ehkä eikä vitsin mäkin. caps lock aina päällä. No kuvaas mä vielä tää. Ehei, miksi sä voitat mut kivipaperisaksassa aina? Koska sä oot niin sukka. Hei, come on. Please me alone. Yes, mä voitin. I don't like your company. Kai mä vertaan nyt tää vielä. Tai kuvaaks mä tän? Kuvaaks mä tän? Miten sä voit... Kato, meidän pitää saada ne niinku lähetetty sit toiselle. Ei tarvi. Eiku kai tarvi. En mä tiedä. Eikö niin? Arvaa mitä? No, Voisi editoida simmotti, että sun ja mun ruutu näkyy samaan aikaan. no kun sit munkin ois pitää kuvaa. Kai. No ihan sama, pidetään nyt tämmötti. Sillä ei oo mitään väliä nyt. No niin.
Mitäs nyt pitää tehdä? Vähän niinku vaikea sanoa. Tapellaks. No niin, mut siis elikkä idea on, että minä menen tuonne. No okei, mieluummin siellä, koska mä tykkään tappaa sua. No niin, sukset tuonne, niin kuolet kai. Toivottavasti. No niin, menen tuohon teleporttiin sun takana. Jaha. No niin, sit mene eteenpäin. Sun pitää hakea se palikka sieltä. Oho, se oli oikein joo, hyvä. No niin, ei väärä suunta. Mitäs? No niin, minne sä menit? Se oli väärä suunta vielä. Jos mie vedän tän kuitenkin. Kun sieltä tulee nova. Mä en oo siellä kuvaa, että ne kai se on mun pakko. Saakeli, kaakeli. Noniin, elikkä mene tonne teleporttiin. Noniin, mene. Noniin, sit mene eteenpäin. Mene vaan. Ammu siihen teleporttiin. Tähän. Niin. Eikä en mä tiedä, mä tehdään sama. Mene alas. Oi varo! Ups, väärä nappula. Jumala. Se oli väärä nappula. Kun siis sun piti mennä alaspäin. Mä luulin, että sä menit. Mut sä oot mennytkään. Noniin. Jalosta. Oh, taas. Noniin. Alas. Ja siihen teleportti. No, hyvä. Alas. Ja siihen sit toinen teleportti. Ja sit eteenpäin. Näin onks liiskaannut. Ja varo. En mä nyt oikein. Siis mä luulin, että sä menit jo siitä. Varmaan sä näet, kun mä oon siinä. Siis ei sun ois kuulunut edes mennä sinne. Mä olin laskea sitä alas. No niin, jää alusta. Ei vitsi. Noniin, mene vaan. Siihen teleporttiin. Ja. Mitä mun nyt pitää tehdä? Menet siihen päälle. Otat sen palikan. Noniin, mene siihen. No, hyvä. Eikö siis nyt se on... Ota. Et oo tuo sitten sen palikan. Ai hyvä. Oota, älä liiku, mä en oo varma. Okei, toi oli väärä. Eikö tääkin käy? Noniin, mene. Ja sitten... Hyppäät alas, niin siellä on portaali. Hyppää alas. Tänne vaan. Noniin, sit mennään. Elikkä tuohon ammut tuohon säteen, niin hyvä tulee. Noniin, sit mennään. Olisiko se tässä? Meillä on hyvä yhteistyö. Noniin. Oi saakeli. Kaakeli. Yksi tämmönen tehtävä vois vetää ja sit vois alkaa lopettele tämä video. Kai sitä pitäis vissiin. Mulla on varmaan jotain 30 minuuttia vedetty. En tiedä sun nimi on Atlas. Jep. Ei mun kyllä nimi on, mut... Tarkoitin just pelissä. 5. Sitten me tallennetaan. Tän jälkeen on yksi vissiin vaan. Hihihihi, trolli. Lol. Elikkä sinä juokset tuonne, koska sinä kuvaat, niin sinä juokset. Koska sinä kuvaat, sinä juokset, elikkä meet tuonne. Minä juoksen. Vitsi, jos tässä olisi super speed. Oho, mitäs se noin pääs käymään? Oho. Mitä? No se nyt sinne. Oho. Sun pitää vissiin hyppää tolla. Sä sanoit, että sun pitää hyppää tohon. Niin, mutta sä hyppäsit liian myöhässä. Mä oon 4 alusta.
Dön, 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 dön. Jumalut! No niin. Hyppää. Hyppää. Äkkiä nyt. Come on. No niin, nyt hyppää. Tee se. Voi! Mitä on? Eiks tässä olis Anna minä teen tämän. Pitää taas näyttää mallia. Pitää ampua tuohon teleporttiin. Oot ihan tyhmä. No niin, avaa ovi. Noniin. Noin, kato näin se tehdään. Aina pitää tehdä kaikki itse. Sä sanoit, et hyppää. Eikä sano. Sä sanoit, et Avaa nyt ovi vaan. Ei murhehdu siitä. Jos sulla on korvas vähän vaikkuu, niin sillä ei voi mitään. Nyt vaan pelastat mut. Ei onnistu. Mites sä nyt tänne pääst? Ai saata! Älä rauha! Pääst itse tänne. Mä voin... Jos sä tapat mut, sä et pääs itse tänne. Harkitse. Niin. Mitä mä nyt teen? No onks siellä... mihin mä voisin ampua mitään kivaa? Oota, pitääks mun vetää tää ite? Oota! Nyt mä keksisin. Keksisin. Ten. No joo. Pidä ne sieltä. Joo. Tin. Kiitos. No. Mä annan sit tää mennä. Ovi avattu. Noniin. Laitetaan tää. Tää editoida. Ja Joo. Voiks pistää mun outro? Mulla on niin hyvä outro. Joo ei. mä voin tehdä se. Noniin. Juu ja tää ehkä meni poikki tässä kohtaa ja Eikö mä sanonut loppuspiikin? sano. Jee, elikkä se oli Mr. Paketsu ja Jerkku tässä. Tai Valtsu ja Jerkku tässä. Ja tosiaan tämän kertan jakso oli tässä. Tosiaan Jerkkua kusettaa, hänen täytyy päästä vessaan ja video loppu siis tähän. Muistakaa tietenkin tykätä videosta, jakaa Facebookissa, ehdottomasti Facebookissa. Ja tilaa kanava. Peace! Moro!